Myrskypilveen kietoo taivaan, lunta ilmaan ryöpyttää. Pedon lailla ulvo aivan, tai kun lapsi nyyhkyttää. Olki katon hajanaisen, harjaa tovin tuivertaa. Lailla myöhään matkalaisen ikkunaamme kolkuttaa. Vanha mökkimme on tumma, iloton ja hiljainen. Miksi vaikenit sä mummo ikkunasi äärehen? Joko myrsku ulvonallaan väsytti sun ystävä, tähi uneen surinallaan sinut lauloi värttinä. Ilottoman nuoruuteni turva olit maljesi. Missä sarkka sydämeni myrheen sinut poistasi? Laula, kuinka syö tiainen päätyi kauas kodistaan. Laula, mitä neitokainen kuuli vettä noitaissaan. Myrsky pilveen kieto taivaan, lunta ilman ryöpyttää. Pedon lailla ulvo aivan, tai kun lapsi nyyhkyttää. Ilottoman nuoruuteni turva olit maljesi. Missä särkä sydämeni murheen senut poistasi?